moikka ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään on lauantai ja te pääsette seuraa, kun me tehdään vähän pihajuttuja. Me käytiin tässä jo aikaisemmin viikolla ostaa noita kesäkukkia. Meinas niiden kanssa iskee vähän paniikki, kun monet ihmiset oli kertonut, että niinku parhaat on mennyt jo päältä. Ja me ajateltiin kerrankin ostaa tarpeeksi myöhään tavallaan, että ei kerkeä tulee hallaa tai kylmiä öitä, ettei tarvitse sitten ostaa enää uusia, toisia kasveja sitten samalle kesälle. Mutta käytiin siis ostamassa kasvit ja nyt ne on ollut meillä tuossa terassilla, etuterassilla, hallaharson alla. Ja nyt näyttäisi siltä, että noi yöt pysyy yli 5 asteen, niin ei kyllä enää malta odottaa, että saa ne paikoilleen. Niin tänään pistetään niitä sitten paikoilleen. Ja jos tässä nyt näyttää siltä, että tulee hallaa, niin sitten vaan harsotetaan, kun meillä harsoa on nyt ostettuna. Aikaisempina vuosina ei ole siis jaksettu harsottaa noita kukkia, niin sitten ne on ollut vähän tuurillakin, että onko ne sitten säilynyt hengissä vai ei ton alkukesä. Sen verran me niin kuin ollaan tehty jo tänä vuonna noita pihaistutuksia, että kokeiltiin, me jossain ehkä vlogissa mainittiinkin, että halutaan kokeilla tänä vuonna siis noita maissijyvistä kasvatettuja sellaisia heinäpuskia, niin ne me laitettiin tässä jo niin kuin itämää, ja ei ne vielä ole itänyt, mutta toivottavasti itää. Monet on ainakin Instagramissa laittanut meille tosi paljon viestiä, että ne itää nopeasti ja ne on helppoja. Ainoa vaan kuulemma oravat ja linnut tykkää myös käydä sitten syömässä niitä siemeniä. Että täytyy varmaan jollain suojata. Tuossa nyt ne on säilynyt kyllä ilman suojaakin, että ei tuossa ole kukaan käynyt nokkimassa tai sörkkimässä niitä. Ja hei, ennen kuin me lähdetään nyt päivän puuhiin, niin muistakaa tilata tämä meidän kanava, tykätkää tästä videosta ja seuratkaa meitä myös tuolla Instagramin puolella. Nyt sitten päivän puuhiin. Voisin tässä nyt ekaksi näyttää vähän mitä kasveja me hommattiin. Eli tässä kasassa on siis nyt eniten Intian minttua. Tän näköistä. Tää on meille semmonen mitä me pistetään joka vuosi ja on pistetty jo siis monta vuotta. Tää on kiva, niinku helppo ja tämmönen niinku roikkuva kasvi. Tää tulee aina tonne niinku takapihalle, semmoselle pienelle aidanpätkälle. Niin siellä on semmoset roikkuamppelit, niin ne saa sitten niinku kasvaa ja roikkuu niissä. Tää on myös siitä kiva, että tää niinku tuoksuu tosi paljon mintulle ja tässä on tosi voimakas tuoksu, niin joku joskus sanoo, että tää karkottaa myös siis itikoita. Ja tässä meidän tontilla kyllä noita itikoita riittää. Niin tää on niinku semmonen meidän jokakesäinen vakkarikasvi. Ja sitä on tässä niinku 10 kappaletta, niitä ruukkuja on siinä aidanpätkällä 5 ja me laitetaan aina 2 per. Niin niitä on tosissaan tässä kaikkein eniten. Sitten täältä löytyy muraattia. Näitä on muutama. Nää tulee tuohon etukuistille. Siellä on kans roikkuvat amppelit, niin pari noita muraatteja tulee siis niihin amppeleihin. Ja sitten yksi tulee ton heinän kanssa tähän niinku oven viereen. Toi taisi olla pronssisara, jos nyt oikein muistan. Täytyy vielä varmistaa. Joo, kyllä se on pronssisara. Niin, se yksi muraatti tulee sitten ton kanssa tohon oven pieleen. Ja tänä vuonna siis haluttiin laittaa todella helppohoitoisia. Ei mitään niinku tavallaan hirveästi kukkivia kasveja, että pääsee helpolla. Tosissaan kun meillä on se vene, niin ei tiedä yhtä, että kuinka paljon ollaan kotona ja kuinka paljon veneellä, niin nämä on nyt ainakin semmoisia todella helppohoitoisia kasveja. Varsinkin toi Intian minttu ja muraatti. Uskoisin, että toi heinäkin on.
Mut näin mennään niinku tää kesä. Ai niin, ja olihan täällä siis toi mansikka. Se tulee istutuslaatikoihin tonne, kunhan saadaan ne siistittyä. Ja sisällä taisi olla pari kurkuntaimea ja kurkuntaimi, joo, tomaatti, tomaatintaimi ja sitten oli vielä toi lehtikaali. Niin nekin menee nyt sitten tonne istutuslaatikoihin. Mut joo, nää niinku pitäis saada nytte laitettua paikoilleen. Yhdet muraatit tulee siis noihin, molempiin yhdet, ja sitten, niin kuin äsken sanoin, niin tähän oven viereen tulee toi heinä ja sit muraatti. Mä näytän tässä ennen kuin mä alan sitten pistää noita paikoilleen, niin että minne nää tulee. Tuossa äsken näitte siis ton etukuistin, ja tässä on nyt tää aidanpätkä, mihinkä ne Intian mintut sitten tulee kasvaa, ja ne saa kasvaa sitten ihan tässä rauhassa. Nää on vähän auringonpaahteessa, mutta toi Intian minttu on pärjännyt tässä siis jo monta kesää, niin hyvillä mielillä voi pistää tähän. Ja tässä meidän takaterassin vieressä nyt toivottavasti lähtee kasvaan ne kylvetyt maissijyvät, niin saa näihinkin kivat puskat vihreätä. Sitten mä näytän vielä noi kasvulaatikot täältä talon nurkalta. Eli siis täältä löytyy nämä meidän kasvulaatikot. Täällä on yhteensä siis 6 kappaletta, ja niin kuin näette, niin näissä kasvaa kaikkea muuta kuin pitäisi. Niin tänään myös siistitään nämä, ja katsotaan nyt, kyllä me varmaan pistetään ne kurkut ja tomaatit ja muut kasvaa tänne. Tonne viimeiseen olisi pitänyt tulla perunaa, ja varmaan pistetäänkin perunaa, mutta katsotaan nyt sitten, että ei siitä varmaan niin kuin juhannukseksi perunaa tuu tosissaan. Mut katsotaan. Ja tänne tulee sitten taas tomaatin taimi. Täällä on vielä, se näyttää vähän karulle, siellä on vielä edellisvuoden tomaatin taimet, jotka ei tainnut tehdä ihan hirveästi tomaattia. Niin täytyy siis tääkin nostaa tästä paikoiltaan pois ja siistiä ja lannottaa sit toi multa ja istuttaa sinne se tomaatin taimi. Niin toivottavasti se tekee edes jotain. Täytyy vielä mainita tästä puutarhapöydästä. Me ostettiin tää eilen Rustasta ja me ollaan kaivattu vähän tähän niin kuin istutusalueelle jotain tuommoista työtasoa kautta hyllyä, että saa sit kaikki noi lannotepurkit ja kastelukannun siististi, koska ne on muuten niin kuin ollut täällä pihalla ihan hujahaja. Niin tää oli ihan todella hyvä ja kätevä löytö. Tää ei maksanut kuin ehkä jonkun 60, niin mä veikkaan, että se kyllä nyt niin kuin ajaa asiansa. Ja tässä hyvin näkyy, että ei ole hirveästi trimmeröity reunaa, niin Kimmo on just tuolla virittämässä trimmeriä, niin tänään siistitään myös kaikki noi niin kuin reunat. Päätin aloittaa nämä istutushommat näistä Intian mintuista ja ne tulee siis tämmösiin seinäruukkuihin. Niin mä pistän tähän niinku kaksi Intian minttua per laatikko, niin niistä tulee tosi kiva ja tuuhea sitten niinku kesän mittaan. Täytyy hei vielä suositella näitä Ecopotsin ruukkuja. Me ollaan pikkuhiljaa vaihdettu kaikki noi meidän ruukut näihin. Nää kestää siis olla talvenkin ulkona. Nää on jotain siis tämmöstä sekoitemuovia tai itse asiassa en tiedä ihan tarkkaan, että mitä on, mutta ne on kestäviä, ei halkeille ja voi jättää siis talveksi tosissaan pihalle, niin pysyy kyllä niin kuin hyvässä kunnossa. Nää on vähän arvokkaita, mutta mä veikkaan, että nää kestää ihan siis meidän loppuelämä. Noin, nyt ne olisi istutettu ja nyt mä ajattelin vielä kastella ne
tässä, kun ne on maassa, niin se on paljon helpompaa. Ajattelin laittaa jo tuohon kasteluveteen tämmöistä kastelulannotetta, niin saa toivottavasti hyvää alu. Kimmokin sai just siivottua nämä laatikot, niin nyt me lisäillään tänne vielä toi kasvimaalannote ja sitten sekoitellaan vähän se tonne niin kuin mulla joukkoon, niin sitten nämä onkin valmiit uusille asukeille. Sain just pistettyä tähän takapihalle noin Intian mintut. Kimmo jäi tonne istutuslaatikoille vielä puuhailleen, niin mä siirryn tästä nyt tonne etupihan kukkien istutukseen. Love's for beginners, ain't no winners. It slips through your fingers. I ain't telling no lies. So F all the drama, F the karma. Just do what you wanna. Promise you, you got time. Leave you and keep looking forward. Don't you look backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to. Don't let them put you down. Sä et noi meidän kukat jo istutettuu. Nyt sä ajatteli alkaa laittaa tänne mansikoita. Me voin saa tätä ulos täältä. Kisko. Me laitettiin siis tänne pohjalle toi, oliko se marjalannote? Joo, marjalannote. Niin nyt mä vaan sit pistän nää tähän. Joo, täytyy katsoa röyhähtääks nää nyt sitten. Samalla tavalla kuin yksi vuosi, niitä oli ihan hirveästi sitten sitä mansikkaa, niin kuin, tai se rönsys tosi paljon. Voi olla, pitää sitten taas eikä poistaa näitä taimia. Ja ruohosipuli on myös vähän tästä röyhähtänyt kasvamaan, ei tuommoista määrää kerätä ikinä käyttämään ruohosipulia. Miten pitäisikö tälle jotain tehdäkin joskus? Sitten tänne ilmestyi. Me viime vuonna istutettiin tähän niin kuin ihan normaali sipuli ja ne ei oikein lähtenyt kasvaa, niin nyt täältä nousee tämmösiä sipulin varsia. Mä vasta rupesin miettimään, että onks nääkin tätä ruohosipulia sitten. Nanni, nyt alkaisi olla istutustouhut paketissa tältä erää. Mä laitoin vielä noin mansikat, mutta kurkut ja tomaatit niin me jätetään vielä pistämättä. Kurkku on ilmeisesti aika arka kylmälle ja niin on varmaan mansikkakin, mutta mä ajattelin, että noille mansikoille ainakin riittää nyt niin kuin toi hallaharso vaikka yöksi tuohon niin kuin laatikon päälle, niin mä uskon, että ne menestyy siinä. Mutta tosissaan se kurkku pistetään sitten vähän myöhemmin, ettei se vahingossakaan niin kuin pääse paleltuu. Ja sitten tomaatti myös ja se lehtikaali. Ne saa nyt olla istutukseen asti sitten tuolla meidän kodarissa, lämpöisessä. Hei, kiva kun jaksoitte katsoa tämän videon. Muistakaa tykätä tästä videosta, tilata meidän kanava ja seurata meitä myös tuolla Instagramin puolella. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!